Tervetuloa kanavalle. Me ollaan nyt hyvinkin ajankohtaisen asian parissa tässä ja mulla on täällä toisella puolella kaverina niin Petteri Kallonen. Ja tota, ennen kuin sen pitemmälle päästään, niin mä kysään sen heti alkuun tässä semmoisen, että oletko Petteri törmännyt huijauskirjeisiin tai vastaaviin? Are you listening? Damn. Oh. Itse asiassa olen. Olen törmännyt ja ihan hiljaittain jopa. Jaaha, minkälainen systeemi se oli? Eikä se vaan ollut tämä poliisihallituksen juttu? Öö, mä en oikein näistä tiedä ylipäätänsä. Mä luin Ilta-Sanomien sivulta, että, mm. niin kuin, että sieltähän on nykyään... että näitä huijauksia tulee poliisin kautta mukamas, mutta siis joo, ei mua nyt ihan Jeffrey Dahmeriksi haukuttu tai syyllistetty, mutta ei se kauhean kaukana ole, että kyllä se silmät pyöreinä katsoisin, että mitä ihmettä, niin että herra Jumala, että niin ku, mikä tämä homman nimi niin on, ja sitten niin kun sitä sit rupesi vähän katsoa ja analysoimaan, niin kyllä, kyllä siis sit niin kuin, Muutamien silmäparien kanssa, kun sitä katsottiin, niin kyllä tultiin ihan siihen todennäköisyys, että tämä on oikein kunnon skämmäys, niin sanotusti. Siitä... sitten tuo Iltasanomien artikkeli vahvisti vielä sitten, että muillakin on tullut tällaista. Joo, tota, sä soittelit tuossa tunti pari sitten, ja, ja mä sanoin sulle heti, että, että sä, oot, se, so, sä oot huijauksen uhri nyt. Ja sä se, sanoit, se, että sanot, auta, auta, mä luen täältä, mä sanoin, hei, mä tiedän sen, mitä sulla suunnilleen lukee siellä. Eli tulee, tässä on kaksi asiaa, tai siis kahta perusjuttua nyt, mitä tulee. Eli Suomen poliisin nimissä tulee erilaisten ihmisten niin kun välittämää tietyllä tavalla, tulee niin erilaisia. Eli siellä on Seppo ja hänen tittelinsä on ties mitä. Ja siellä on pieniä kirjoitusvirheitä, ei nyt suoranaisesti suomenkielestä väärin, mutta lauseet on ihan hassun näköisiä ja muuta tämmöistä. Mm. Eli on sekä huijauskirjeitä, jotka muun muassa toi Petteri Järvinen on sellaisen saanut, mä voin tähän panna linkin siitä, siitä Petteri Järvisen saavasta varsinaisesta kirjeestä, ja sitten muun muassa Petteri Järvinen on saanut pdfn, itse en ole saanut kumpaakaan asiaa ja sitten sulla se tuli e-mailiin ja sitten se hassuus on siinä, että siellä luki jotain poliisi.jotain gmail.com ja huomaa, huomaa, sä, sä, huoma. Niin, ei te, voi tulla. Sä teit ensimmäisen huomion mun mielestä siinä, mä en olisi tätä itse tiennyt, mutta siinä, että, että poliisin sähköposti ei voi loppua gmail. Ei voi ikinä, siis suurin osa firmojen posteista ei ole gmail.com, jos on siis isompi firma varsinkin, ja poliisilla se on poliisi.fi. Siitä huolimatta, jos satut näkemään poliisi.fi-päätteisen sähköpostin, niin siltikään ei sitä kannata suoraan lähteä klikkailemaan, koska se voi olla piilotettu ja siellä voi olla takana ihan mitään vaan. Ja miksi mä sitten tiedän tästä näistä asioista, niin tuommoinen 40 vuotta tietokoneen kanssa pyörimistä niin auttoi asiaa aika paljon. Mitä, tota, mitä tämmöiset ihmiset hakee näillä huijauksilla? Ketkä näitä tekee? nyt tota, tästä ei ole suoraa tietoa, että missä nämä, on, mistä nämä on ja, uskoisin, että nämä ei ainakaan ole Suomesta, koska sitten pitäisi olla pikkusen parempaa suomen kieltä ja sitten nämä tittelit pitäisi olla paremmin oikea. Siellä viitataan kyllä anna ja Henrikssonin oikeusministeri ja kaikkea mm. muuta tämmöistä. Ja Seppo Kolemainen taitaa olla, olla tuota, poliisin päällikkö, ylin ja sitten on, tittelit on ihan hulluja. Mutta että kuka tekee eh, esimerkiksi eh, niin sanotut nigerialaiskirjeiden lähettäjät, ne toimii joko Britanniasta tai Afrikasta tai Jostain, voi olla Venäjältäkin, mutta tuota, erilaista lähteistä, ja, ja ne yrittää ää, saada sutti lähettämään rahaa. Siinähän on nyt tässä viimeisimmässä jutussa, mitä on nyt sitten kolme tyyppistä ainakin liikkeellä, niissä on, että 48 tuntia on sulla aikaa tehdä sitä tai tätä. Ja jos sä menet lähettämään sinne, että joo, mitäs mun pitää tehdä, niin sieltä tulee varmasti erilaisia vaatimuksia. Älkää nyt herran teille tehkö semmoista, että lähetätte, ellette ole ATK-tietokoneasiantuntija ja rupe pelleilemään ja lähettelemään niin huijausjuttua sinne. Niin, Mutta jos te olette tavallisia kansalaisia, niin älkää tehkö sitä. Ja sitten myöskin, jos olette epävarmoja, älkää edes avatko sitä pdf koska silloin sulla saattaa tulla virus sinne, sinne vaikka se näyttää pdf-tiedostolta. Eli tämä periaatteessa tämmöinen loppuu, kun ihmiset ei reagoi siihen mitenkään. Loppuu, joo. itse asiassa kymmenen vuotta sitten tuli samanlaista. Mä voin pistää tähän pienen ilta, lehden tai iltasanomien artikkelin pätkän siitä, että minkälaisia nämä hommat on. Mutta tähän yhteyteen mä voisin sitten vielä lisäksi sanoa, että mulla esimerkiksi on tullut plus 4.4. neljä, neljä alkuisia äh, äh, tota, puhelinsoittoja ja ne tulee Britanniasta. Joskus mä oon vastannut ja jos, jos lähdet leikkimään sinne, niin sano ainakin aina no, no ja no, eikä missään tapauksessa ei saa sanoa jees sinne. Ja, tuota, muuten ne rupeaa käyttämään hyväkseen sitä ja, ja tota, sulle ties minkälaisia laskuja. Eli plus 44 ja plus 49 alkuisista numeroista tulevat soitot ovat 99 prosenttisesti huijaussoittoja. Miten, totta, miten, kun on olemassa varmasti niitä ihmisiä, ketä ketä menee täysin läpi tästä asiasta, että ne ei epäile sekuntiakaan, että tämä ei olisi aito, tai että niille ei ole sellaisia kavereita, kenet he voivat niinku kysyä sille, että hei, mitä mieltä olet tämmöisestä, että voiko sitä pitää paikkaa, ja tälleen, niin niin, tota, mikä sun viesti, täm, niin, jos semmoisia ihmisiä nyt sattuu löytää tälle videolle, niin se on hyvä, mutta mikä sun viesti olisi, että miten no, toimia? Joo, mun viesti on, että missään tapauksessa minkäänlaista pankkisysteemiä ei mihinkään saa laittaa, ei yhtään mitään, koska silloin ne tyhjentää sun pankkitili, oli siellä vaikka 10 euroa, ne vie kaiken. Ja tota, ne, ne, näin, että vaikka, olisit, vaikka sulla olisi jotain epäilyksiä, että sä oot jotain pikkusen laitonta tehnyt, niin tämä oikeasti nämä on huijausviestiä. Poliisi mm. ei lähetä tuommoisia. Ja sitten toiseksi, jos se lähettäisi, niin se olisi vähän niin kuin, siinä olisi osoitekin oikein. Toki tietysti esimerkiksi Petteri on ilmeisesti tullut kotiosoitteilla toi Aika, kuinka paljon tekevät duunit on eteen. Teilläksä, minkä takia ne tekee sitä duunia, koska jos sieltä yhdestä yksi, tai sanotaan tuhat ihmistä miljoonasta, niin tarttuu siihen ja rupeaa tekee jotain, niin sen jälkeen niillä on kohta 200 000 euroa tai miljoona euroa kasassa. Ja Näitä sattuu. Samalla tavalla tässä voisi viitata niihin niin rakkauskirjeisiin, eli joku joku tyyppi lähettää. Mä voin tästä pistää ää, tota, kommentiksi tuonne, jos mä löydän jostain. Niin, ää, mä, olin, mä Olen kuulemma saanut ää, saamassa tota, jonkun syöpäpotilaan ää, Saksasta oleva, olevan omaisuuden siitä syystä, että hän kohta kuolee pois. Ja sitten mulla on 800 000 dollaria tulossa jostain toisesta suunnasta. Mä oon aika mennyt raaksta peli, koska katsoo niitä uusimpia juttuja, mitä NS syytöksiä, ne on aika raakoja meininkeinoja. Niin Joo, kyllä se, se teksti, mikä siellä on, on... Se on tarkoitus no, pelastuttaa Se ihminen. on pelastuttavaa. Pelät, mm. Mutta Joo. hei, sitten vink vink. Niin, tuota, jos sulla ei ole omaa virustarkastusohjelmaa, mikä olisi hyvä olla, ja vink vink, mulla on F-Secure Safe, jota mä käytän, sen saanoin parilla kympillä, viidellä kympillä, satasella vuodeksi. Ja tuota, semmoinen kannattaa ehdottomasti olla. On olemassa ilmaisia virusohjelmia, mutta sitten, jos sulla ei nyt tähän hätään ole mitään semmoista ohjelmaa, etkä tiedä, niin mä laitan tähän tota linkin tai näkyviin sen, niin semmoinen kuin virustotal.com. Niin jos epäilet, niin sinne voi laittaa tota sen tiedoston tai osoitteen siitä tiedostosta, mikä sulla on tullut. Ja se skannaa läpi niitä ja, ja tota, ihan ilmaisiksi käy läpi sen, että onko sulla viruksia tai ei. Mutta sinnekään ei saa laittaa mitään henkilökohtaisia tietoja. Eli kukaan poliisi ei ikinä kysy sulta netissä, että mikä sun sosiaaliturvatunnus on tai mikä sun pankki sitä tai pankki tätä on. Eikä yksikään pankkikaan kysy. Joo, ei kyllä tämä oli niin siinä mielessä läpinäkyvä, kun me Eskon kanssa käytiin läpi sitä. Että esimerkiksi tämäkin oli ollut ne kirjoitusvirheet. Joo, niin nehän on aika <laughs> aika Joo, se, mikä se olikaan se värkki, millä, millä sun piti, piti jotain tehdä. Se olisi hauska nimi se, se joku se semmoinen, äh, tota, toi, äh, missä se nettikoira vai mikä Netti, itse se oli? Nettilemmikki, äh, Joo, nettilemmikki. Äh, nettilemmikki on semmoinen joka on seurannut suoja Tehnyt niin kuin jotakin asioita ja sen, sen kautta niin kuin nyt sä oot tehnyt jotain väärin. Ja, <coughs> ja sitten ne sanat, että jos et sä saavu, niin sit se lause myöskin sekoilee siinä ihan täysin. Siinä ei ollut järkeä. Ei siinä ollut järjen hiventäkään. Ja kattokaa niitä kirjoitusvirheitä. Ja sitten yksi vinkki vielä. Kun se, esimerkiksi Gmailissa sä katot, ja sinulle tulee tuommoinen noin, ehkä sinne ensisijaiseen lähetykseen, että se ei mene virusjuttuihin tai tänne, tänne roskapostiin, niin vie hiiri sen osoitteen päälle tai sen lähettäjän nimen päälle, jolloin ilman klikkausta sä näet, mistä se on tullut, ja jos siellä lukee vaikka poliisipiste, Suomen valtio mm. tai sitten siellä on hirvittävä litania jotain muuta roskaa, niin se ei taatusti ole aito. Ja muuten... ei, totta kai se herättää mm. ihmisen huomion, kun sä näet, että sulla on tullut Siinä on lukee Suomen poliisi joo, ja laittanut sähköpostiin. Niin totta kai se herättää ihmisiä. Mit? Kyllä, ja, <laughs> joo, ja nämä lokot kaikki on aitoja. Niin. Siis ne on siinä kirjeessä, on kaikki lokot ja Europolia ja muuta kaikkea siellä. Niin siinä on hirmoinen määrä äh, hienon näköisiä logoja siinä, niin. että näyttää hyvin viralliselta kirjeltä. Joo, ei kannata menettää yöä unia ihmiset tämän takia. Ei, tapia, jos ei näin. Näin on ja tota, hei, kiva jos olette katsonut tähän asti tätä pistä kanavaa tilaukseen ja, ja, myöskin aiheita siitä, että mistä haluat keskustella, että voidaan me mennä teknisempiinkin asioihin syvällisemmin, jos sellaiselta tuntuu. Hmm. Kiitoksia ja palataanpa taas uusien aiheiden piiriin kohta. Moi. Morjes.